halutaan demokratisoida osaketutkimus. Me halutaan ekanakin, että se ei ole semmoista niin salakieltä mikä instituutio ymmärtää totta kai, mitä on EPIDAT ja EPS ja DPS. Että me halutaan tuoda se kansankielisesti kaikille ymmärrettävään muotoon, mitä ymmärtää sekä ammattilaiset, että aloittelevat, ja me halutaan tuoda se kaikille käytännössä. Koska aikaisemmin osakeanalyysihän on ollut se on etuoikeus saadasta. saada sitä. Mieti, mieti, 15 vuotta taaksepäin vaikka. Sulla on ollut niin kuin kauppalehdessä otsikko, että Nordea nosti Konecranesin tavoitehintaa. OP laski laski, Karkotekin tavoitehintaa. tämmöiset. Ja ne on ollut ne highlightit. Siitä ei edes ei, ingressiä ei ole saatu printattua. Sinne oikeasti se on ollut se Blumman-headline, mikä sinne on saatu. Mielestäni keskisuori, että no, se osakäynnalusi on kadonnut. Ja me nähtiin, että se on täysin kriittinen palikka siellä pääomamarkkinan rattaissa. Se on vähän kuin rattaissa, että se analyysi varmistaa, että se hinnanmuodostus on jossain määrin järkevää ja tehokkaampaa. No niin, tervetuloa tänne neuvottelija kanavalle. Mulla on vieraana Inderesin pääanalyytikko Sauli Villeen. Tervetuloa. Kiitos. Me ollaan täällä puheenaiheen studiolla, jossa me ollaan juuri vedetty mielestäni aika, aika niin kuin hyvähenkinen keskustelu keskuspankki kapitalismista, vai onko se sitten sosialismi. <tosik> ja ajattelin, että tota, siinä yksi teema oli, että ä, suomalaiset on aika köyhä länsimaa, ja yksi syy siihen on, että me vaan ei omisteta osakkeita tarpeeksi. No, sun yritys Inderes, joka voisi olla tämmöinen yhdistelmä Independent Researchista, on tehnyt ansiakkaasti työtä tämän kansan vaurastamiseksi ja kouluttamiseksi <tuh> mihin osakkeisiin. Niin voisit ehkä niinku maistella, tota, että mistä te olette niinku riippumaton ollut ainakin? Mistä me ollaan riippumaton? Toi on erittäin, erittäin hyvä kysymys. Se Varmaan se lähtökohta on ollut se, että me ollaan riippumaton niistä vanhoista insentiiveistä, mihin se perinteinen osake Analyysi on perustunut, niin sehän on historiassa ollut trading-vetoista. Käytännössä se rahahan on tullut sieltä osakevälityksen puolelta, totta kai. Ja sitten totta kai, koska nämä on lähtökohtaisesti aina ollut investointipankkien kyljessä, tai investointipankit on ollut osa sitä kokonaisuutta, missä nämä on ollut, niin nämä on myös ollut osittain alistettuina investointipankeille siis vähän tapauskohtaisesti, mutta totta kai siis on, ovat olleet mukana siinä, ja investointipankkipuoli taas tuo sitten tietyt, niin tietyt puolet siihen, eli sun pitää niin kun, vaalia myös niitä niin kun, asiakassuhteita. Eli käytännössä näin, meillä, ei, meillä ei ole näitä, meillä ei ole investointipankkia, eikä välitystä, vaan Joo. tehdään vaan analyysiä. Ja tuota voisi muistella, mä ajan tämmöinen vanha äh, London City-patu, niin mä olin ja Sebillä ja äh, RBSllä ja Nordealla duunis, niin tota, Siinä oli tarpeeksi monta, että mä voin hetsata. Mä sanon, että kestä mä nyt puhun, mutta tota, se old school tota, meininki oli sitä, että otettiin jopa niin kuin, puolen prosentin välityspalkkioita, kun yksinkertainen osaketransaktio tapahtui ja sitten siihen saattoi joku kirjoittaa hienon niin kuin raportin, joka, jonka sitten oli hieman kyseenalaista, että se, oliko se vai nyt sitten niin kauhean objektiivinen ja, ja, sitten siinä saattoi olla vielä tuota, joku brokeriporukka, joka ää, tuota, piti hauskaa tuota, kosteiden iltojen aikana sitten siinä, siinä ja kaikki tämä tietysti makso ja on dokumentoitu lähes autenttisesti niin Wolf of Wall Streetissä, mutta tuota, no, se on tällä <laughs> Mutta niin kuin, kyllähän se artisti maksaa, eli, eli siis tämmöinen niin köyri kööri sit kuitenkin niin syö välistä, ja ilmeisesti teidän niin periaatteet, että tämä on niin ihan old school. Niin, no siis meillä, meillä, se on lähtenyt, lähtenyt eri. Meillä se rahoituskanava on ollut alusta asti meillä valtaosan tästä lystistä maksaa ne yritykset, ketä me seurataan totta kai. Ja sen kautta me ollaan tavallaan pystytty nämä vanhat, vanhat kahleet rikkomaan. Joo, ja siinä on, seurauksena on ollut, että te aloitettiin semmoisena niin pienenä vähän niin kuin oli paljon opiskelijoita töissä ja tehtiin niinku hyvää Exceliä ja tiukkaa analyysiä ja vähän yhteellistettiin, mutta nyt teillä on yhtäkkiä ilmeisesti Suomen ilmeisesti laajin tota, äh, coverage, eli tämä niin kuin seuranta, yhtiöseuranta. Joo, joo, siis se alkoi ihan startup-puhasteluna silloin aikanaan ihan, ihan kirjaimellisesti varasti puhastelua. Sitten, tota, sitten, me oltiin, no, meidän alkuperäinen rooli oli ollut niin kuin Nordnetin alihankkija. Silloin, silloin, aikanaan siitä tämä homma oikeastaan niin kuin ekan kerran lähti liikkeelle ja sitten, no, sitten siinä Aikamme, tuota, aikamme puhasteltiin ja ihme, ihmeteltiin, että miten tästä harrastuksesta saisi sais, vaikka bisnestä jossain vaiheessa tehtyä, niin sitten tämä niin sanottu komissionen research, eli tämä, että ne yhtiöt maksaa käytännössä, niin se, se malli siinä pikku keksittiin ja sitä me ollaan sitten semmoinen, no, sit se, se, se malli me noin 10 vuotta sitten, eli sitä nyt on tässä, ne ekat, ekat vuodet sitten puhasteltiin kaikkia, millä saatiin jonkinnäköiset palkat itselleen maksettua sieltä. Ja tämähän, tämän käy kaiken käytännössä mahdollisti se markkinamurros, mikä tässä on tapahtunut. Eli jos mietitään, niin kuin, mitä analyysimarkkinalla tapahtui, niin 2007, silloin ennen kuin me oltiin olemassa, Inderes on siis 2009 perustettu, Juha ja Mikael on perustanut, ja mitä hyppäsin siihen aika pian sen jälkeen mukaan, niin tota, 2007 Suomessa oli noin 150 osakeanalyytikkoa. Noin 15 tiimiä. Meillä oli kolme islantilaispankkia, muistat hyvin varmaan <hysy> täällä. Siis sehän oli kunnia-asia, että jokaisella pankilla ja pankkirillikkeellä oma analyysitiimi. Niin? Mm, ja se on analyysi kulta-aikaa, by the way. Nokia meni hyvin, vaihtovoluumit oli korkeat, komissiot oli, en tiedä oliko puolta prosenttia, mutta oli ne kuitenkin jossain ihan järkevällä tasolla. Niin? Ja niin. vaan, ja, no, mennään 13 vuotta eteenpäin, meillä on Suomessa reilu 50 kappaletta osakeanalyytikoita. Meitä on seitsemän taloa jäljellä täällä käytännössä me ollaan erittäin katoava luonnonvara. Meidän pitäisi saada jotain, jotain tukea <kukia ei>, käytännössä, <tukia> että me varmistetaan osakeanalyytikoiden <tukia> säilyvyys, uhanalainen laji. Ei, mutta, siis <tukia> tämä on, mutta mistä tämä markkinamurros on tullut? No, kaupankentikomissiot on romahtanut, siis niiden taso on romahtanut. Totta kai online-välitys ja muu on te tehnyt, tehnyt, sen. Pitää muistaa, että on tosi nuori markkina, tämä markkina on myös siinä mielessä kehittynyt, että nämä aikaisemmat tasot on ollut aika absurdeen korkeita. Suomessa vaihtovolumit on tullut alas, se, mikä salaisuus. Suomi, on, Suomi oli aikanaan paljon kiinnostavampi markkina näkyy ehkä meidän kansantaloudenkin tilassa, mistä tässä aikaisemmin, aikaisemmin podissa puhuttiin. Ja, niin totta kai tämän myötä se kiinteä kuluerä, osaketutkimus on ollut aika rajussa paineessa siinä, totta kai. Joo. Ja tämä on vielä, mihin tämä on johtanut se, että nämä pienet ja keskisyydet, niistähän se analyysi on karsittu ekana, koska niissä on vähiten likviditeettiä, vähiten kiinnostavuutta ei se ole kyse, että onko Sammon osake tai Nokian osake kiinnostava. Totta kai ne on edelleen kiinnostavia, mutta onko siellä niin että keskisuoria, että ei, niistä on se osakeanalyysi kadonnut. Ja me nähtiin, että se osakeanalyysi on täysin kriittinen palikka siellä pääomamarkkinan rattaissa. Se on vähän niin kuin rattaissa, että se analyysi varmistaa, että se hinnanmuodostus on jossain määrin järkevää ja tehokkaampaa. Ja siitä, sitten ollaan lähetty touhumaan. Joo, ja viimeinen niitti taisi olla tämä ESMA tai Euroopan Security Market onko se nyt on, niin tuota, päätös, että vaatia tota, niin nimenomaan, että mm. tämä niin tutkimusfunktio pitää mm. niin kuin eriytyä. Väl, välityksestä, Joo. Joo. niin mitä Mifid 2 käytännössä. Kyllä, siis sehän oli se isoin, että sielläkin on ollut pakko hakea uusia toimintamalleja, mutta se sinänsä siis, mun on niin kuin, tämä on, on huvittava tämä vanha analyysin liiketoimintamalli, miten tämä on mennyt. Me tiedetään, että analyytikko on kuitenkin niin kuin huippu Tason asiantuntija oikeasti. Ja varsinkin niin kuin vanhassa maailmassa se on ollut erittäin hyvin palkattu myös mm. huippuasiantuntija. Ja sitten niin miten se jakelu on hoidettu, niin sä oot tehnyt tuotteita huippuasiantuntijana, millä ei ole mitään hintalappua. Sä oot käytännössä niin kuin nyt vähän kärjistään. Sä oot heitellyt sitä, sä oot yrittänyt antaa sitä jokaiselle kadulla vastaan, otat tuosta ota analyysia, että sä toivot, että jos mä saan sulle sen laitettua taskuun analyysi sä luet sen niin jos sä käyt kauppaa sitten niin mun talon kanssa, niin mä saan siitä niin osittain fiitä. Mutta toi, on, niin sinänsä, toi on aika hassu, että toi malli on ollut tommonen, että sillä ei ole ikinä ollut hintalappua. että toi, niin aika, aika harvas on näin korkean tason asiantuntijat, kenen tuotteille ei ole niin hintaa. Ei, niin kun, ei varsinaisesti juristit toiminnoin tai lääkärit tai <laughs> muutkaan käsittääkseni, että, et, et sinänsä, että sinänsä on että, että, Toi on aika, toi on aika, aika hassu sinänsä, sinänsä niin, sinänsä, niin kun, ja kyllähän siinä vanhassa mallissa on ollut varmasti tiettyjä valuvikoja, siksi hän toi Mifidi varmasti, mm -hmm. tuli ja eriytti nämä kaksi toisistaan. Joo, Joo ja se on tuonut research-hintoja alas, niin tätä juttelin tässä yhden niin asset managerin kanssa, sanoi, että ei ne niin kuin paljon maksa siellä fundipuolella vaikka jostain niin kuin kolman researchista. Että se on, niin kuin... Tämä on skaalabisnestä. Siis, niin. sillä, sillä, puolella tämä on täysin skaalabisnestä, kun sä pystyt tarjoamaan niin kuin, Euroopan laajusta researchia, ja sä, niin mm -hmm. sen räjäkustannus ottaa se yksi pieni suomalainen manageri siihen mukaan, niin ei se mm -hmm. paljon maksa, eikö niin? Joo, mutta aikaisemmin ehkä tämä oli tämmöistä niin jatkuvan kaupankäynnin tukea, niin nyt sitten tavallaan ehkä nyt hyvänä puolella on tullut tämmöistä niin transaktioiden tuki, eli, eli tuota, esimerkiksi niin listautumisannit, niin, niin, niin siinähän on niin kuin todella iso informaation tarve ja tavallaan semmoisen mm. luotettavan informaation tarve, koska kukaan ei tiedä siitä firmasta mitään, varsinkin jos ei tee kuluttajille mitään, niin sä et edes tiedä, että semmoista firmaa on olemassa. Niin, niin tämä on ilmeisesti niinku, äh, tuote, jota teitä myös kysytään. Tämä on tuote, mitä meiltä... mieltä, että ehdottomasti siis siinä informaation tarve on totta kai suuri, koska se, se firma on vasta tosi tuori ja siitä ei ole keritty mediaa, ei ole kunnolla paneutua siihen eikä tutustu, ei ole sellaista pitkää historiaa niin kuin julkisena yhtiönä. Ää, me ollaan tossa, mutta fakta on se, että me enemmistölle, tämä voi olla osalle ehkä kuulijoista, jos meidät tuntee, niin yllätys, mutta me sanotaan ylivoimaisesti enemmistölle, ipo niin kuin listata, me ei, koska me tavallaan meidän ydinbisnes on kuitenkin se, tota, se itse, itse tota analyysin tekeminen ja se, että me tietyllä me nähdään, että se ipo on vähän niin kuin se hääjuhla ja sitten se avioliitto on se pörssielämä ja me ollaan siinä avioliitossa, se, avioliitto on se meidän ykkösjuttu, että me, me, ollaan niin pois mukana, mitkä, mitkä, me nähdään, että on aidosti, mitkä on selkeästi niin kuin meidän osaamisalueen sisällä, koska siinä ja missä me myös uskotaan, että on ihan aidosti todella hyvä, hyvä niin kuin, tiketti sijoittajille käytännössä. Me sanotaan moniin, ei, toi on, sanoit jotain transaktiota tukevaan, pakko siihen vielä niin, sano, sanoit, niin sanoit, niin toi on siis, mä olen samaa mieltä, että tämä rooli, tai siis mä uskoisin näin, että tuolla perinteisellä puolella tämä on ehkä analyysin rooli on enemmän muuttunut sitä transaktiota tukevaan, mutta tämä on ehkä myös, se on mun mielestä, siis mun, mun mielestä se isompi ongelma ei ole ollut se tradingin linkki. Mm. Joo, joo, siinä on, se on tiety tietyn bajasin aiheuttanut, että suositusten jakaamaan ehkä positiivisempaa ehkä mutta ei se niin kuin, siinä on kuitenkin, ei, ei, se, on niin kuin, se ei ole niin paha, mun mielestä se investointipankin linkki on itse asiassa jopa pahempi, koska ne investointipankin palkkiotasot ja ne kuitenkin isot transaktiot on niin merkittäviä, että jos alistat sen sille, niin si, siinä saa todella hyvät Kiinan muurit olla välissä, todella hyvät prosessit, että, se on, että sä pystyt aidosti tekemään sen täysin, mä en sano, että sitä ei voi tehdä, ehdottomasti se voi tehdä, mutta siinä vaan pitää olla kyllä niin kuin saploonat kunnassa niin sanotusti, Joo. että sen saa koska se ed edelleen ne on jos jos se sun investointipankki voi, jos yksinkertaisesti sun investointipankki voittaa sen merkittävän osakemyyntiannin Annin ja mm -hmm. pääomistajan tarve on niinku dumpata osakkeet mahdollisimman kovaan hintaan niin se, se siihen, että, että analyysit sanoo, että joo, että liian kallis, ei suostuta ole mukana ja koko diili menee firmalta pois. Ja se vaatii, siis mm -hmm. se vaatii, vaan, se vaatii tiettyä rohkeutta, niin. että et firma on valmis sanomaan ei tuommoisille merkittäville tulovirroille. Totta kai mä sano, siis näin varmasti moni, moni, tekeekin, mutta siinä on ihan selkeä, keske, selkeä niin kuin ole, olemassa oleva intressiristiriita. Joo, tuossa on pakko kyllä sanoa, että mun mielestä se on muuttunut vähän järkevämmäksi, jär, että ehkä just täällä niin kuin Wolf of Wall Street-aikoina, niin tata, se oli vähän semmoista, että firma otti investointipankkiirit sinne niin pizzaamaan, eli tata, tekemään tarjouksia, että se joka sanoi korkeimman hinnan, niin tata, mm. se sai sen ja sitten se trokattiin siitä sieltäin kurkusta alas ja sitten leikittiin, että siinä on nipo mutta oikeasti se sitten dyykkäsi sitten. Mutta nyt mun mielestä kyllä ollaan tultu, vaikka toi on toki niin kuin riski vieläkin, mm. että tavallaan tietoisesti ne on on vinossa, niin kuitenkin se on vaan nyt se, Ei naimisiin menon niinku alku, eli tota, että sä haluat siitä niin hyvän hyvä niin eventin ja, ja tavallaan siihen hyvään eventtiin ei kuulu niin sijoittajan Ei missään nimessä, siis joo, joo, ei kukaan, siis tämä on niin maine, peliä ja pienet piirit, niin ei kukaan, niin kuin, ei kukaan ehdoin tahdoin tuota, tuota tietenkään halu, halua, se on ihan selvä, Siinä siis se, Siitä, sinä olet, sinä olet, sinä olet, täysin, täysin oikeassa, ja siis, ja siis, fakta on se, että ei tässä siis niin analyysipuolella niin eihän mikään ei täällä ollut täydellistä mallia. Aika harvassa bisneksessä on täysin mm -hmm. täydellistä mallia. Analyysipuolella varsinkaan tämmöisessä. Kyllähän tämän analyysin aina joku maksaa. Hmm. Siis eihän siinä, niin se raha pitää jostain siihen rahoitukseen saada käydä. Mistä se Joo. sitten tuleekaan? Me, ä, jo, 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 mistä se tulee? Me, meidän, jos sä osana jotain market se tulee tietyistä tulovirroista, Jos sä meidän tapainen toimija, se tulee niitä yhtiöiltä. Eihän tämä meidänkään malli ole täydellinen. Kyllähän tässäkin on sisäänrakennettu tietty insen selkeä insentiiviriski siinä mielessä, että ne yhtiöt maksaa meille. Varsinkin mitä pienempi yhtiömäärä sulla on asiakkaina. Se on ihan hirveä riski, jos sulla on, kymmenen asiakasta, että sun, se on okei, okay, niin vielä volyymilta että bisnestä ei voi tehdä, mutta jos leikitään, että voisi tehdä, se olisi kymmenen asiakasta. Se on jännittäisi antaa se, mitä jos, mitä jos se tämän mun suosituksen takia irti Voi hitsi, se on kymmenen pinnan liikevaihdosta katoa. On, siis kyllä, siis se, on silloin, niin kuin, se on ihan aitoriski, mutta siinä vaiheessa, kun sä oot päässyt mittakaavaan, että sun sanotaan, että meidän koko sen mittakaavaan, missä meillä on sata pörssiyhtiöä asiakkaana, meillä on historiaa irtisanoutunut kuusi vai seitsemän siitä. Kaikki meillä sen on... äh, äh, sen <laughs> meillä on pikkusen enemmän sen suosituksia, on ollut ja, o, ollut ja, ollut. ja, kyllä se yleisin syy on se, että firma oli ihan aidosti on loppunut, Joo. sitten, loppunut pääomat ja näin, mutta niin. siis pointti se, että, että meillä on tavallaan toi, niin, ja meillä on se, että yhden firman osuus meidän liikevaihdosta, puhutaan niin jotain 0, jotain prosenttia, Joo. niin sitten niin kun, Tavallaan me ollaan niin kuin menty siitä yli, mutta, ja, mutta, edelleen, ja siis nämä on niin asioita, että ei, näitä, ei riippumattomuutta niin puhumalla mm. todistella. Niin. Ei. Se todistetaan joka päivä tekemällä sitä stadia. Ja sen Joo. takia siis meillä on, me ihan superhonnekkaassa asemassa, että meillä on niin melkein 80 000 sijoittajan yhteisö tuossa, ketkä joka päivä vaatii meitä tilille siitä, mitä me tehdään. Joo, jos, si me, jos, me, jos meillä on objektiivisia ne on kuin ne tulee kimppuun saman tien. Ja siinä vaiheessa, niin, ja siinä vaiheessa jos me ei olla riippumattomia objektiivisia, niin siinä vaiheessa sitten me voidaan pikkuhiljaa lopetella ja pakata kamamme, koska se ei mitään järkeä enää siinä meidän hommassa. Joo, ja siinä itse asiassa yksi, tota, millä te nyt todistelette tätä ää, mies- ja on tuo mallisalkku, että se <laughs> tavallaan, että siinähän <laughs> sitten niinku, tavallaan voi jännittää ihan reilin avoimesti, niin. että me elätte osittain vähän mitä mitä Niin, niin siis se on y yksi tapa todistaa se, että tällä meidän analyysillä pystyy oikeasti tekemään ylituottoa. Sehän se alkuperäinen tarkoitus silloin ihan niin kuin Nordnet Expert, ne ketkä muistaa, niin siitä se alun perin lähti sekin, se kuvastaa sitä meidän Nordnet, Nordnet tuota, alihankkia roolia silloin aikanaan, mutta tuota, se on se yksi. Ja edelleen siis se, mikä tässä, se mikä tässä tavallaan tässä lajissa on, mik, miksi itse kilpailuhenkisenä tykkään osakeanalyysistä niin paljon, koska tämä on laji, missä on niin helppo mitata tuloksia. Mm. <laughs> Oikeasti, se on niin, niin helppo, jos mä sanon sulle, että hei, että nyt tässä on hyvä, hyvä vinkki, että tätä, jos se laskee, niin sun on aika helppo sanoa, että tuo oli, huono vinkki ja vice versa. niin? Siis siinä on siitä tosi helppoa. Ja sitten meidän bisneksessä, kun on tavallaan se, että me puhutaan, me puhutaan olla isomassa aina. Meidän lukijamäärät on, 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 niin kuin, on meidän mittakaavassakin valtavia ja me puhutaan, niin meillä tavallaan ne meidän isomassa on kiinnostunut ennen kaikkea niistä meidän näkemyksistä. Ne ei ole niinkään kiinnostunut siitä, että miten mä olen päätynyt siihen mun EPS-ennusteeseen tai näin, Hmm. Ne luottaa siihen, että mä oon sen duuni oikein, niitä kiinnostaa se mun näkemys. Joo. Kun taas ehkä, no, itse tiedät, että taas ammattisijoittajia kiinnostaa enemmän, miten mä oon päätynyt siihen EPS-ään ja sitten ne tekee siitä sen oman näkemyksensä, eikö niin? Joo, käytännössä, näin, no. Jolloin tavallaan meidän mallissa, kun puhutaan isommassa, meidän tehtävä, meidän pitää olla oikeassa käytännössä. Ja siinä mielessä saat aina tilillä siitä, että jos sun suositukset on jatkuvasti pielessä, niin tämä laji ei sitten ollut sua että pitää etsiä jonkun seuraava laji, kun taas tuossa toisessa maailmassa niin tavallaan se, se on jossain määrin eri, hyvin eri pelisiä, siinä ei ole mitään, siis näin ei ole niin kuin millään tavalla vertailukelpoisia edes mun mielestä, että tehdään, tehdään eri, eri, juttuja käytännössä, koska se on ihan selvää, että sijoittajilla on erilaiset tarpeet. Joo, itse asiassa tuossa siis tota, isolla tavalla aktiivisilla sijoittajilla, niin tota, niillä on usein niin oma, oma niin kuin side kaveri siinä sitten, joka ottaa niin kuin, tavallaan teidän Sellside Researchin niin palikaksi sitten ja käy keskustelua sekä niin kuin, yhtiön johdon että teidän ja muiden niin datapointtien kanssa. Mm -hmm. Niin, tuosta tota, äh, Instikka-puolesta niin lyhyesti puhua, taitaa olla pääsiä? Pääasiat teidän niin tuota, asiakkaista kuitenkin niin olla yksityishenkilöitä ja tavallaan sitä, mutta mut sitten varmaan toikin on niin kuin, te olette jo niin, niin, niin kuin iso Suomessa, että se on varmaan iso osa ja nyt toikin tuo instikka Siis onhan meillä totta kai paljon myös instituutio -käyttäjiä, että Faktahan on se, että mehän ollaan pitkään oltu tässä, niin kuin silloin varsinkin alku, silloin, niin kuin, silloin niin kuin vielä viisi vuotta sitten aina me oltiin hyvin selvässä haasteen asemassa, ja tämä meidän malli oli vähän uutta, me tehtiin tätä tunnetuksia samaan aikaan, tähän liittyy tiettyjä dubioita, että voiko tolle tehdä objektiivisesti, tämä on aika konservatiivinen ala, niin mm. tiedät kuitenkin, koko, tämä koko finanssipuolihan on aika konservatiivinen, eikö niin, niin tota, piti todistella sitä, ja, mutta sitten pikkuhiljaa, niin totta kai kun meidän Tiimi on Suomen isoin, meillä on Suomen isoin seuranta. Meillä on, mun mielestä niin kuin voi sanoa, että me ollaan niin kuin varsinkin näissä niin kuin small- ja midcap missä me, me, meillä niissä on tämä varsin niin kuin isossa kuvassa, ei kaikissa yhtiöissä, mutta isossa, isossa kuvassa meillä on suhteellisen ylivertainen tutkimus, koska me pystytään resurssoimaan ne yhtiöt niin paljon paremmin kuin moni muu. Sehän on, se on pitkälti resurssoista kysymys käytännössä tämä homma. Mm. Niin me pystytään tekemään se niin siinä mielessä, että, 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 että kyllä yhä useampi instituutio on viime vuosina todennut, että on myös että kannattaa myös olla meidän research-asiakas ihan sen takia, että saat accessin siihen kaikkeen, Joo. kaikkeen tutkimukseen. Mutta meillähän siis tosiaan, mutta edelleen totta kai iso juttuhan meillä on, että me palvellaan sitä isoa yhteisöä ja mehän palvellaan pitkälti myös instituutioita samoilla, samoilla säännöillä kuin, niin jotta me tarjotaan kaikille se sama accessi. Meillä ei ole sinänsä mitään semmoista erillistä selkeää vip siinä, että ja, ja, me myöskään, niin kuin, meidän, meidän liiketoiminta ei ole myöskään niin roadshowden tai tällaisten järjettä. Ja totta kai siis, osana kuitenkin instituution liiketoimintaa sulla sitten on, olisi hyvä olla se oma, oma trading, missä on, niin pystyy playsaamaan sama osakkeita ja näin, mikä ei ole taas meidän juttu. Että. Joo. ehdottomasti totta kai instituutiot, pitkä vastaus, mutta instituutiot on totta kai osana, osana meitä ja on, ihan luontevana osana, osana niin kuin, tätä markkinapaikkaa, että me tarjotaan Joo. se osake. Mutta edelleen siis se ei millään tavalla muuttanut sitä, että meidän alkuperäinen ajatus se, että me halutaan demokratisoida osaketutkimus. Me halutaan mm. tuoda se sieltä, me halutaan ekanakin, että se ei ole sellaista niin salakieltä, mikä instituutio ymmärtää totta kai, mitä on Epidat ja EPS ja DPS, että me halutaan tuoda se kansankielisesti kaikille ymmärrettävään muotoon, mitä ymmärtää sekä ammattilaiset, että aloittelevat, ja me halutaan tuoda se kaikille käytännössä, mm. koska aikaisemmin osakeanalyysihän on ollut, se on etuoikeus saadasta. saada mm sitä. -hmm. Mieti, mieti taaksepäin vaikka. Sulla on ollut niin kuin kauppalehdessä otsikko, että Nordea nosti konekreisin tavoitehintaa, mm -hmm. OP laski, laski karkotekin tavoitehintaa, tämmöiset. Mm -hmm. Ja ne on ollut ne highlightit. siitä ei edes ingressiä ei ole saatu <laughs> oikeasti se on ollut se Blumman headline, mikä se on saatu. Ja siinä mielessä on niin kuin tosi mageeta, että yhä enemmän myös Myö, myö, no, tästä on totta kai, mutta on, on, myös muita, ketkä on avannut enemmän sitä omaa, että on, on, tavallaan tuonut enemmän sijoittajille sitä saataville, että se ei ole pelkästään mm. sen niin kuin, hyvin valikoidun joukkoanalyysiä enää. Se on, Joo. tosi, se on, tosi se on tosi, hyvä, koska edelleen sillä analyysillä on tärkeä rooli pääomamarkkinoilla. Niin no, hyvin, hyvin tiedät sen, niin kuin, sen supistamisessa. Joo. Joo, ja ne on tosi, varsinkin teidän laajat rapsat on niin kuin mulla, kun teen usein vaikka yrityskauppoja, ja jos on niin kuin, vähänkin sinne päin niin kuin se yritys, niin katon sitten jonkun niin kuin listetun firman ja otan teidän laajan rapsa, ja katon sieltä arvoketjun ainakin, että tätä tykkään kyllä kovasti. Ja, eikä tuosta yhteisöpuolesta, niin tavallaan niin kuin, mitä nyt on katsonut sitä keskustelua, mullakin on tämmöinen neuvottelija Facebook-kanava, jossa on niin kuin, tota, jonkinlaista niin kuin, keskustelua näistä aiheista ja tästäkin jaksosta ja osa porukasta on ihan niin kuin, jäätäviä asiantuntijoita, mutta tuossa niin teidän yhteisössä se vasta niin kuin korostuukin, että siellä on jotkut kaverit, jotka tietää kaiken jostain reveniun, niin kuin että kyllä. Ei, siis tämä on, yksi, ihan keskeisiä päätöksiä, oikeita niin kuin valintoja, mitä me ollaan aikanaan tehty, me ollaan lähdetty rakentamaan tämän, tätä yhteisöä, ja sen, sen, se on kasvanut ihan valtavan suureksi, ja yksi niin kuin, mihin se kulminoituu, mun mielestä toi meidän sijoitusfoorumi, missä se keskustelun taso on ihan hämmentävän hyvä. Siis me, totta kai me tehdään siis niin kuin hartiavoimisen eteen töitä meillä siis niin kuin ihan Meillä meidän, meidän Vernerit ja, Verneri ja Antti ja Erno ja muut tekee niin kuin ihan valtavasti duunia sen eteen. Ja totta kai meillä on aina myös se, että meillä on analyytikot siellä läsnä. Ja se mun mielestä se on niin upea juttu, että me ollaan pystytty luomaan semmoinen ympäristö sinne, että meillä on niin kuin useamman kymmenen firman edustajat siellä mukana. Et se, että firman edustajat on valmiit, jossain tapaa, niin toimitusjohtajat, on valmiita käymään keskustelua nimimerkkiä osittain nimimerkkien kanssa keskustelupalstalla. Se on mun niin aika, en olisi ikinä uskonut X vuotta sitten, että on mahdollista. Mutta siis se, on, me se, se, miksi ne on, niin se on se, että se keskustelu on riittävän laadukasta. Ja se on, siis, on ihan, se on ihan, ja se on mun mielestä kuvastaa sitä, miten, miten mahtava se meidän yhteisö ja sen, sen, sen voimatossa on. Joo. Ja, Onko niistä jotkut on niin tosi niin mielenkiintoista ajatella, että kukahan tuo nimimerkki on. Onko siellä niin noussut ihmisiä, jotka on sitten tullut omalla nimellään, koska ne on tavallaan saavuttaa jo niin kurustatuksen? Että o, kyllä, no, no, kyllähän, siellä, kyllähän, siellä, varmasti on, joitain joita, joita on tullut, että ne on jossain vaiheessa sitten niin Twitterissä vaihtanut jo niin oikean, oikean, oikean nimensä, esiin, ja osa selkeästi halu, haluaa olla, niin kuin, olla niin sen nimimerkin takana, eikä siinä ole mitään. Niin. Niin, mun mielestä niin on mitään, mitään, se on ihan sama, millä tavalla se kommunikoit. Tai mi, mi, minkä Oletko se niin kuin, nimimerkin vai oman nimen takana, kunhan se kommunikaatio on niin niin, kun ja, on, ja on aika niin, se, me, niin. se menee just näin, niin. se menee helposti nimimerkissä, on vaan se, puhuttiin aikaisemmin vääristä insentiiveistä ja, <laughs> muista ja tässäkin puhuttu, niin sehän nimimerkkihän altistaa sen väärään niin. että on helpompi huudella sieltä, kun ei ole itse laajavolla siihen asiaan. Mutta ei, siis se on, se on ihan siis... Ihan, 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 ihan mieletön, se on, se on juttu, mikä on, mikä on siihen saatu. Ja mun mielestä just se, niin kuin, että tämä edelleen kuvastaa sitä, mitä me halutaan tehdä, että sen sijaan, että me tarjotaan sitä analyysiä harvoille ja valituille siellä, niin, kuin, siellä niin kuin, siellä pelkästään, niin me halutaan olla siellä, missä ne sijoittajat on. Me, käydään ihan, me käydä, halutaan käydä heidän kanssa avointa dialogia. Me, ja se on meille ihan tosi iso voimavara, koska oikeasti mm. niin kuin sanoit, meillä on siellä ihan, niin kuin, meillä on siellä ihan skarpeja ihmisiä, ketkä ihan aidosti pystyy rikastuttamaan myös meidän oma ajatusmaailma ja parhaillaan sitä analyysiä, ne pystyy tuomaan datapointteja, mitä sä oot itse huomannut. Pitää muistaa, että siis Analy, ana, analyytikkohan yrittää työkseen kasata palapeliä, mistä puuttuu paloja, missä on vääriä paloja, mitkä ei niin sovi siihen koko pelilautaan, Se on aina epätäydellistä informaatiota sulla. Aina. Mm -hmm. niin kuin yhtä lailla ihan sama homma. Aina epätäydellistä informaatiota mm -hmm. paljon. Niin siihen jokainen data... Meidän datapointo... hokistikin on puhdasta kultaa. Oh. <laughs> ei, mutta siis tuohon liittyy se, että meillä niin nämä, se kaikki datapointit siihen palapelin kasaamiseen on mielettömän arvokkaita. Ja sen takia just Me se on mahtavaa, että meillä on siellä niin ihan superfiksua keskustelua, koska se ihan parantaa myös meidän analyysin laatuamme. Joo, Hyvin huomaa, täh... tovi, että sinä, sinäkin niin ammatti-investointipankkirjana olet selkeästi käynyt siellä ja olet nähnyt sen keskustelun, niin se joo. keskustelu on siltä osalta, että se kiinnostaa niin kuin teikäläistäkin. Niin Totta kai joo, niin ja sitten jos teen julkisen firman kanssa transaktiota, niin sillä saattaa olla aika, aika niin kuin, paljon merkitystäkin. Eli, tota, ää, mutta toi, se, tähän niin loppuu vielä mun yhtiökumppani Jari Lauriala. tota, harkitsi tässä, kun tämä teidän uhanaajainen... Niin alainen laji, jota vähän niin tota, ilmestyy tämmöisiin niin alaheimoihin, jossa annetaan joko toimiala tai sitten yksittäisiä vähän samanlaisia yhtiöitä seurattavaksi ja no. siinä syntyy synergiaa ja sulla on sitten tuota tämmöistä niin finanssisektoria ja Jari sitten kysyy että kysy, kysy siltä Saulilta, että kannattaisiko tuota Sampoa ostaa, niin tota, kerropa tässä julkisesti, että kannattaako <coughs> sitä Sampoa ostaa nyt tämä on tota, tammikuun ää, loppupuolella 2021. Joo, tuota, 21. päivä tätä kuvattaessa on hyvä, se on ehkä hyvä, on Ehkä hyvä sanoa, kello aika, pikkusen vajaa viison kello, koska todennäköisesti tämä tämän, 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 tämän jälkeen tapahtuu jotain poikkeavaa. Joo, tuota, Sampo. Sammossa ehkä siis meillä on tosi Paljon keskustelua tällä hetkellä siitä, Sammo Nordea irtaantumista siitä, mikä tulee siis toteutumaan. No, Sampo on heittänyt pyyhkeen kehään siihen todennut, että me halutaan allokoida ne pääomat muualle. Mutta tässä on ihan liian vähän keskustelua siitä, mitä Sampoisen sen rahalla tekee. Sampo tulee saamaan Nordeasta ja näistä niin sanotusta noin 5-6 miljardia. Ja se raha tullaan sitten allokoimaan johonkin muualle. Ja tämä on täysin keskeistä sen ne ei maksaa Ää, ne maksaa osinkoina, mutta ne maksaa Joo. sen tulovirrastaan. Okay. Kato, ne, on luvannut, ne maksaa, niin, siis, ja nyt mihin sä allokoit pääomaa? Vaihtoehto on palauttaa ne omistajille, hmm. eli sitten, silloinhan tavallaan sulle jää ne nykyiset omaisuuserät sinne. Ää, jos käydään nopeasti skenaariot läpi, niin jos sulle jaettaisiin kaikki ulos, mikä ei ole todennäköisin, mutta se on yksi vaihtoehto, niin silloin sulle jäisi ne nykyiset omaisuuserät. Ää, sä saat ne omaisuuserät niin pienellä alihinnalla edelleen, niin se on ihan Järkevä, se on oikeinkin järkevä diili siihen näin, sä saat siihen myös päälle option, että IFIA hinnoitellaan vaan verrokkien kertomilla. Tämähän on tämän Eliot Asset Managementin, kuka tuli heille, tämä hedge fundi, kun tuli omistajaksi, niin heidän idea, että ifiä pitäisi hinnoitella preemialla, koska niin paljon parempi firma, mikä on ihan totta, mutta sä saat optioksi Sitten toinen polku on se, että Nordea rahat, niin niillä... niitä, ni, ni, mä uskon, että nyt tullaan valtaosin kanavoimaan tota vakuutusliiketoiminnan kasvattamiseen. Äh, top, no varmaan se osakkuusyhtiö Top Dammalka ostetaan, kun hintaan kohdillaan. Sitten, mutta todennäköisesti sitä brittimarkkinaa lähdetään konsolidoimaan. Ja Sammolla on erinomaiset näytöt historiasvakuutuspuolelta, heidän operatiivinen kyvykkyys siellä sekä yritysjärjestelykyvykkyys on kyllä todistettu, että siinä mielessä mun mielestä ihan luottavaisin mielin olisin sen suhteen, että he allokoista pääomaa, mutta lopulta sun pitää tiedostaa, että sun pitää luottaa heidän johton kykyyn allokoida se pääoma, koska jos he menee ostamaan sillä taikapapuja tai jotain muuta, niin... Mm -hmm. Sitten se on. ei ole hyvä keissi silloin. Mutta... Eli voisiko tiivistää, että mikäli ne vaan sijoittavat sen niin Nordean, niin kuin, joka on niin mun kirjoissa niin kuin, tuota, hyvälaatuista huonon sektorin riski, eli Euroopan Kyllä. pankkisektori on, niin niin on hyvin tiivis. Ja, ja, sijoittavat sen niin kuin, omaan toimialansa, joka on tämmöistä niin jatkuvaa tuota, vakuutuksenottajien, niin kusetusta, niin tota, isoilla innoilla, se oli väärä sana, niin, niin tota, jatkuvaan kassavirtaan, niin silloin, silloin tässä voisi olla Niinku Oston paikka. Niin, siis, siis, no, jos ehdottomasti, jos he, jos he pystyy se allokoimaan hyvin, niin tuo osake on aliarvostettu. Siinä ei ole kahta sanaa. Mutta sitten edelleen se, että vaikka heidän näytöt on tosi hyvät, sieltä heidän operatiivinen kyvykkyys siellä on todistettu moneen kertaan, niin pitää muistaa, että Moni muukin on huomannut, että vakuutusbisnes on muuttunut ihan mielettömän houkuttelevaksi viimeisen kymmenen vuoden aikana, kun se tuloksen miksi on vaihtunut sijoitustuotoista jatkuviin vakuutusteknisiin palkkioihin käytännössä, mikä on siis ihan super paljon arvokkaampaa kuin sijoitustuotot. Niin toisin sanoen se sektori on hinnoitettu tosi korkeille. Sä myyt yksinkertaisuudessaan pankkia, mikä on hinnoiteltu yks, yks numeroisella PE-kertoimella, niin? Ja sä, sä, sä tulet kanavoimaan sen rah, rahamassan tota, sektorille, minkä keskimääräinen PE huitelee kahdessa kympissä, eli kaksi kertaa sen. Yleensä se olisi helpompaa ainakin niin Excel-rahassa, eikö niin, että se myyt PE 20 ja ostat PE 10. Nyt kun sä teet sen toisinpäin, niin se tarkoittaa, että sun siinä PE 20 firmassa sun pitää todella hyvin pystyä kehittämään sitä, hmm. kyllä, että sä saat sen, että sä luot sillä niin arvoa. Mutta edelleen, niin mun, mä, suhtaudun tuohon edelleen, edelleen positiivisesti. Se mun mielestä, mikä on tärkeintä, niin edelleen niin tuohon vielä, että nyky, sä saat tuon nykyhinnalla, sä saat alle nykyisten omaisuuserien arvon. Eli siellä on semmoista ylimääräistä Nordea-diskounttia sisässä tai monialadiskounttia, ja sehän mm -hmm. poistuu, kun Nordea ollaan myymässä. Eli siinä mielessä niin, hy hyvin levollisin mielin kyllä. Voit lähettää terveesti sinne, että no niin. levollisin mielin voi Mut olla. Ehkä oikea proseduuri, että Jari ja minä ladataan se laaja rappari, katsotaan vielä viimeinen rappari ja sitten katsotaan se keskustelu vielä ja sitten tätä, katsotaan, että muuttuuko ne earningsien laatu paremmaksi ja sitten kerroin mahdollisesti vielä nousee ja sitten tätä painetaan ehkä sitä painappia. Mm -hmm. <laughs> Joo, mutta tämä mun mielestä kuvastaa niin kuin itse asiassa, mitä, ainakin mitä mä itse teen, että jos tuota nyt yksittäistä osaketta ostaa, mikä ei ole kovin iso osa mun elämää, kun on tämmöinen niin kuin indeksisijoittaja, niin tuolla niin, niin, mä niitä usein teen, että katson niin luotettavien niin research-tyyppien niin pohjatiedot ja sitten tota, vähän vertailen kompseja, niin mitä Hinta, hintatasoon suhteellisesti ja, ja, sitten katso, onko siinä joku spesifinen niin etu vielä niin tilanteessa ja sitten paina nappia. Toi on just se, mihin me, me, mihin me kannustetaan kaikkia sijoittajia, eli älkää kuunnelko vaan yhtä lähdettä, on se sitten me, on se sitten toi, on se joku pankki tai pankkirilekettä, on se sitten raviradalla hevosmiehet. Älkää kuunnelko vaan sitä yhtä lähdettä, vaan kuunnelkaa monipuolisesti ja tehkää lopulta ne omat johtopäätökset aina käytännössä. Joo. Kiitoksia. Mä luulen, että tähän on hyvä lopetella. Mulla on ollut vieraana Interesin pääanalyytikko Sauli Vileen ja me ollaan keskustettu ää, tuota, riippumattoman tutkimuksen niin kun, hyödystä ää, ja sijoittajille. Kiitoksia. Kiitos. Ja kun olette tänne saakka katsellut, niin laittakaahan tilaukseen ja suosittelisin vielä, että katsotte sen meidän jakson sieltä puheenaiheen kanavalta, että siinä pistettiin tota keskuspankki keskuspankkisosialismi tai oliko se kapitalismi sitten päreiksi yli tunnin jaksossa. Kiitoksia.